Päivää, se on Raikuvaippa tässä. Ja nyt tällä kertaa pelataan taas tätä Sniper Elite 5. Mutta mulle on toivottu vähän tämmöstä haastetta, että käytä pelkkää pistoolia. Että tässä tapauksessa kaikki näin sniperit ja kaikki noin SMG:t on kielletty ja ehdottomasti mun pitää käyttää tota pelkkää pistoolia vaan, mikä mulla on niinku tässä näin. Noin. Hyvihän meillä menee. Nyt tulee... perkele! Tapaan ne! Ui jumaa! Siis tää on ihan tyhmä haaste oikeesti. Että koitapa perkele pistoolin kanssa selvitä, niin mennään tästä ohitte. Vitsi, tää on muuten hyvä haaste oikeesti. Silmää ammu. Kyllä on kyllä, kun lataa ihan hemmeti hitaasti tuo ase. Mikä hemmeti agentti sinäkin luet olevas? Joo, minä en tätä niinku koko kenttää tälleen vedä, että ihan oikeesti tää on niin vaativa tehtävä. Miljoona sotilasta pitää ampua ja pelkin hemmetin pistoolilla vaan, niin mitä luulet, että pärjääkö tällaisella koko ajan niin oikeesti? No niin, nyt se kerrankin otti. Kyllä meni 5 vuotta tuohonkin. Ui saatana! Nyt alkaa mennä hyvin oikeesti. Ui perkele! Lata se hemmetin ase! Perkele! Siis niinku tosi tyhmää oikeesti, kun toi hemmetti toi lataa toi äijän toi ase niin hemmetti hitaasti ja sitten tota... Joo, ja taas ollaan täällä. Ei hemmetti, tästä ei tuu mitään. Heti ikään seläni kuoli. Jes, taas ammoja lisää, hyvä. Äläpäs vielä sano. Voidaan me ehkä selvitäkin. Joo, ei tota ei pysty ottaa. Ui samperi! Nipulla joku saakeli ampu, et mua perseeseen. Tästä tulee niin hyvä video oikeesti, kun mä ammun pelkällä pistoolilla va. Saa olla varmaan ehkä vähän arvostelun kykyinenkin vähän tämä video, mutta... Harvoin olen tehnyt Raikulehdolle mitään semmosia haastevirtoja. Silloin yhdessä mä tein semmosen Fortnite-haasteen, että älä kiroile ja... Mä
Mä pysyin täällä niinku koko ajan, kun näitä sotilaita täällä on ihan joka puolella oikeesti. Ja taas aletaan valmiiksi. Joo, koitapa pistoilla selvitä jotakin vittuun snaippereista, niin, tai nipuampujista, niin ei saatana ei tuu mitään. Joo, ei. Mä luovuta. Mutta minä olin raikkuva hippa ja suosittelen kyllä teitäkin kokeilemaan. Kyllä minä pelaan ihan normaalisti. Ei kyllä pelkällä pistoilla todellakaan selvitä todellakaan tästä mapista. Mutta suosittelisin kaikille kokeilemaan tätä kyseistä haastetta. Kiitos Eetu haasteesta ja oli kyllä äärimmäisen vaikea oikeasti, koska tää on ihan mielisairasta loppujen lopuksi. Kyllä ei. Kyllä väkisinkin tässä tarvitaan nipua ja SMGtä, kun ei nulla sotilailla kyllä pärjää pelkällä pistolilla todellakaan. Mutta minä kiitän haasteesta, minä olin raikuva hippa ja nähkäällä seuraavissa peleissä mikä se hienekään onkaan ja se on heipä hei!